Learning analytics means collecting and analyzing the digital footprints of a learner to optimize learning and study counseling. What this means in practice at the moment is that the teacher can follow the student's progress during the course and guide the student with different means of evaluation and feedback. At the higher education level, data is gathered mostly on the progress of all studies. This data will be transferred by the National Virta Service to the student's own performance data. Since 2018, learning analytics have been developed from the perspective of the student and the teacher in the APOA-project. Satakunta University of Applied Sciences has introduced new tools that are visible for the student to make it easier to follow the progress of their own studies. No, oppimisanalytiikka varmaan auttaa siinä, että jos verrataan vaikka mitä 10 vuotta sitten oli tämä opetus, niin ei ollut paljon mitään apuvälineitä, millä pystyisi sitten seuraamaan fiksusti sitä, että miten opinnot etenee. Että kuvittelisin, että nykyään on paljon helpompi seurata sitä, että missä on opinnoissa ja minne on menossa. Aika kätevä se Moodlen edistymisen seuranta on, että se nyt on ehkä semmoinen, mikä kaikista eniten näkyy ja tulee niin kuin päivittäin esille. Että se nyt on varmaan semmoinen tärkein, mikä on auttanut siinä hahmottamisessa, että missä kohtaa kurssia mennään ja paljonko on vielä jäljellä tehtävää. Learning analytics visualizes the time needed to complete and proceed in studies. At the same time, the teachers can support those students whose progress in the studies is delayed for one reason or another more efficiently. On Moodle, the learning analytics can be seen in the course, for example, on the progress of studies section, where it can be seen what materials or assignments the students have submitted or completed. Moreover, the progress in the whole course can be seen on Moodle Desktop. In addition, Moodle Gradebook is an illustrative way of following the evaluation of the assignments belonging to the whole course. No, varmasti mun opiskelusta kerätään hyvin monenlaista tietoa, varmaan, että missä ajassa mä oon suoriutunut mistäkin ja paljonko mä oon opintopisteitä kerännyt myös, että ehkä mitä mä olen valinnut esimerkiksi valinnaisiksi kursseiksi. Että varmaan semmosia ja uskon, että ne ihan opettajalle menee, että heille, ketkä seuraa mun opiskelua, niin luultavasti ovat näkyvillä. The data connected to learning analytics at a course level will only be seen by the teachers of the course. The recently launched DigiVision project has set as one of its goals the collection of the data by the students themselves. Learners have access to their own learning data and profile as well as the latest information on the trends in the labor market. These enable them to plan and complement their competence at all stages of their lives. The European General Data Protection Regulation, GDPR, limits the collection, processing and disclosure of data. So the student can rest assured that the data is processed only by those whose work involves processing the data. Selvähän tässä on, että tosiaan niin kuin oppimisanalytiikka ja kaikki analytiikan muut muodot, niin ne tulee yleistymään. Ja tiedolla johtaminen ylipäätään on aika miten voisi sanoa, trendikästä tällä hetkellä ja semmoista, mitä paljon yritystoiminnassakin harjoitetaan, niin sen soveltaminen tietenkin opetuksen ympäristöihin ja järjestelmiin, niin se on luonnollista. In the future, learning analytics will be an everyday thing for the student. The student will see in real time how the studies are proceeding and what kind of feedback has been given. In the future, My Data service will offer the student a package that supports continuous learning. Based on this package, the higher education institutions and educational establishments can offer better and more pertinent service.